Kuinka kauan selviät hengissä syömällä itseäsi? Kysymys on normien mukaan elävällä ihmisellä sairas, mutta mielenkiintoinen. Joten otetaanpa selvää. Tarkoituksenasi on syödä jokainen raajasi. Syy itse syömiseen ei ole relevantti ja oletetaan myös, että kehosi paranemisprosessiin ei kulu energiaa niin valtavia määriä, mitä siihen kyseenomaisessa tilanteessa oikeasti kuluisi. Vedestä sinulla ei olisi pulaa, mutta mitä itse syömiseen tulee, pystyisit kädet katkaistuasi yhä syömään jollain tavoin. Et myöskään kuolisi veren hukkaan kesken raajojen poiston ja lihakin pysyisi syötävänä pitkään eikä pahenisi kesken herkuttelun. Sanotaan, että painat 82,5 kiloa. Kätesi ja jalkasi muodostavat tuosta massasta noin 40%, joten tässä tapauksessa suurin piirtein 32 kilogrammaa. Aikuisen ihmisen luusto painaa noin 10 kiloa, joten sanotaan, että raajoissasi olisi noin puolet tuosta 10 kilosta. Sinulla on siis 27 kilogrammaa ravintoa kulutettavaksi. Jotta saisimme selvyyden, kuinka paljon energiaa raajasi sisältävät, käytämme vertailukohteena kypsentämättömiä porsaan kyljyksiä. Ihmisen lihan ravintopitoisuudesta, kun on olemassa erinäisistä syistä hieman laimahkosti informaatiota. Kaupan hyllyillä notkuvissa porsaan kyljyksissä on noin 213 kaloria 100 grammaa kohden. Siispä meidän 27-kiloiset luustottomat raajamme tarjoavat meille ravintoa 57 510 kalorin edestä. Kuinka kauan sitten selviät kyseisen kalorimäärän turvin? Maailman terveysjärjestöä lainaten 30-vuotiaan miehen kulutuksen tarve saadaan kertomalla ihmisen paino 11,6, johon lisäämme vielä 879. Tämän jälkeen vielä kerromme loppulukeman 1,2–1,4, riippuen henkilömme liikunnallisuudesta. Sanotaan, että harrastat keskivertoihmisen verran liikuntaa, joten valitkaamme luvuksi 1,3. Meidän tapauksessamme siis 82,5 kertaa 11,6 plus 879 kertaa 1,3. Päivittäiseksi kalorimääräksi saamme 2386,8. Tämä oli tietysti kalorien tarve kokonaiselle aikuiselle miehelle, mutta raajojen poiston jälkeen 50-kiloisen miehemme energian tarve ei ole lähimainkaan näin suuri. Käytämme jälleen samaa laskukaavaa, mutta tällä kertaa kerromme lopullisen tuloksen 1,3 sijaan 1,2. Raajaton ihminen, kun harrastaa mitä todennäköisimmin vähemmän liikuntaa kuin raajat omaava ihminen. Tarpeeksi muodostuu noin 1750 kaloria päivää kohden, jolloin 57,510 kaloria pitäisivät sinut hengissä noin 33 päivän ajan, jonka jälkeen aloittaisit hengiltä nääntymisen. Jos siis seuraavan kerran palkkapäiväsi koitettua päätät tuhlata rahasi ostamatta ruokaa, muistathan, että tätä keinoa hyödyntämällä pystyt pitämään mahasi täynnä aina seuraavaan palkkapäivään asti. Kiitos kun jaksoit katsoa loppuun. Mikäli pidit näkemästäsi, niin näytä se vaikkapa tykkäämällä videosta ja tilaamalla kanava, niin et jää paitsi tulevista tuotoksista.